Miikka, tässä Miikka Pokemon Go 95. Nyt suotaan kasvoa. Näetsin tässä Shinyä. Tämä on kyllä varsinaista, että tässä että Shiny onneni on kääntynyt. Mennyt ihan merkilliseksi. Että sitä ei ole. Shiny onneni ei koskaan ei käynyt. Ei sit ei koskaan. Ei ikinä ei ole kääntynyt Shiny onneni. Paitsi silloin kun sain sen rekkoaisan Shinya. Mutta ei mega rekkoaisaa vastaan. Jos edes jotain positiivista voisi tulla. Aatipuliket eivät tepsi. Hyvä ottelu tästä muuten tulee, mutta Jotspump ei. Ei tekepsi Groudoniin. Groudon omaa tyyppiä, niin ei. Ei tepsi Groudon voitti. Jos toiselle megakändiä lisää. Siinä ottelijat. Pitäkää peukkuja, painakaa tykkäsnappia, jos ei ole Shiny. Niin, onko Shiny? Tavallinen. No, ei nähä mitään. Ei ole. Ykkösellä sisään. Näin. Jos piditte, painakaa tykkäysnappia, kommentoikaa. Jos jollakin on mulle sitten Shiny Castlord, niin voi antaa. Mutta jos ei, niin ei voi mitään. Mutta joo. Kiitos Haiditunnista kaikille ja oikein mukavaa illanjatkoa. Nähdään taas perjantaina uusien videoiden parissa. Moi moi!